Ekat pari lusikallista oli ihan ok, mutta alkaa vähän maistua liian paljon mämmiltä. Mä ajattelin treenata niin kuin Juha Mieto huippuvuosinaan. Ja Juha Mietohan on tunnettu ehkä nykypäivänä enemmän siitä, että hän vetää mämmiä kuin hullupuuroa. Hullupuuroa. Vähän niin kuin Juha Mämmiä. Mä olen tehnyt hirveän paljon tutkimusta netistä, että niin kuin miten paljon Juha Mieto oikeasti huippuvuosinaan treenasi. Ja mä löysin erään videon, missä hän sanoi hiihtäneensä parhaan treeniviikkona noin 560 kilometriä. Mä olen hiihtänyt kilpaa yhden kauden. Ja sanotaanko niin, että mun ongelma tässä kilpahiihdossa oli se, että mä en pysynyt pystyssä niissä kisoissa. Aina tuli joku hankala alamäki, niin mä olin turvalla. Ja yksi niinku pahimpia kokemuksia mun koko elämässä on se, kun mä siis SM-hiihdoissa Imatralla, ja mä lensin suoraan kameramiehen niinku eteen mutkassa. Oikein kauniisti lervasin siihen. Onneksi herranen aika, se kamera ei ollut päällä, et ei kukaan ollut nähnyt missään niinku live-tv sitä mun lentämistä. Mutta mä en silti unohda sitä. Ja joo, ei jäänyt hirveästi jälkipolville kerrottavaa näistä mun kilpahiihdoista, mutta hyvä tarina se on, että olen ollut SM-hiihdoissa, hiihdin Krista Pärmäkoskea vastaan 10 kilometrin matkalla. Mä hävisin varmaan 4 minuuttia ja lensin kameramiehen päälle. Et jos joku kysyy, että osaanko mä hiihtää, niin vastaus on, että ei, en osaa. Ei, ainakaan silleen, että mä pysyisin pystyssä. Se on nyt starttinappulasta on painettu. Pitäisikö mun pitää antaa tyylinäytöt, miten mä hiihdän? Tosi hienosti. Ja vielä 49,95 kilometriä jäljellä. Eiköhän mennä. ,46 kilsaa menty. Kilsaa hiihdetty ja fiilis hyvä. Ensimmäinen juomatauko.
29. 50 kilometriä. Se on nyt takana. Vähän reilu 4 tuntia. Saat sukset pois jalasta vihdoin. 146 keskisyke. Peppi, mä kävin vähän hiihtämässä. Mitä yhteistä mulla ja Juha Miedolla on? Niin, molemmat meistä on maalta kotoisin. Mä tykkään hiihtää perinteistä. Juha Mieto on tykännyt hiihtää perinteistä. Ja niin, no siinäpä ne olikin. Mä en ole aamuisin ihminen. Mä en aamuisin yleensä. Jos mun ei ole pakko treenata aamulla, niin mä en kyllä treenaa aamulla. Et ihan maksimi on, että mä käyn koiran kanssa lenkillä. Ja Peppi jää. Peppi ei osaa hiihtää. Peppi ei osaa hiihtää. Tiesittekö te? Apua, siellä on niinku pakkasasteita. Mä pitää peräti laittaa takki, en mä voi hupparissa hiihtää. Täällä ladulla taas. Päivä 2. Mä 10 kilsaa hiihdettä. Vähän kyllä tylsistyttää tää sama lenkki. Tää on vasta toinen päivä, että mä teen tätä hiihdän kuin Juha Mieto haastetta. Ja mä alan niinku nyt jo kysymään iteltäni kysymyksiä, että miksi mä teen tätä? Miksi? Joo, siinä ladulla mä hiihdin 50 eilen. Iltalenkin käyn tekee eri ladulla kuin aiemmin. Se on pidempi, mutta mä joudun kävelemään sinne, koska mulla ei ole autoa. Päivän toinen hiihtolenkki. Tavoitteena hiihtää 32 kilometriä. Ja se olisi niinku yhteensä päivälle tulisi 50 kilometriä hiihtoa. Kunhan mä saan nää ikin jää täältä mononpohjasta jotenkin. Nyt se olisi niinku lähetää. Minä menin väärään suuntaan, hiihtosuuntaan tonne päin. Mä en kuuntele musiikkia. Mä yritän vähän jututtaa ihmisiä, kun mulle tulee ihan tosi tylsää. Sitä on ihan turkasen tylsää ilman musiikkia, podcastia, mitään. Ja alkaa tulla vähän semmonen pitkää suoraa.
Niinku. Ei saa liian kuuma. Ei pysty juomaan. Tässä laittaa lunta. $18.3 kilsaa. Täällä on pimeetä. Ei auta kun jatkaa. 26.7 kilsaa hiihetty. Mä nyt vähän fuskailen meidän luistelupotkuja, koska mä en halua pysähtyä. Sen verran kylmä. Johtuen siitä, että energiat varmaan aika vähissä. Mut jos sitä ei lasketa, niin täällä on ihan huippuluisto. Ihan huippu. Ei oo kuin vaan potkii vauhtia. Tosi jännä, kun hiihtää pitkään aikaa yksinään ilman mitään kuulokkeita. Että ei oo mitään, millä niinku virkistää mieltä, niin jossain vaiheessa tulee mieleen kaiken maailman ideoita, mitä haluaisi toteuttaa. Ja semmosia tosi tyhmiä, että filtteri häviää ihan kokonaan. Ja sit taas jonkin ajan päästä mä vaan painan eteenpäin menee. Enkä mä niinku ajattele kilometrejä enkä aikaa ollenkaan. Ja silloin kun mä aloitin tän päivän toisen lenkin, niin mulla oli jotenkin kauhean sosiaalinen olo, että oli semmonen hirmuinen harmitus, että pitää yksinään hiihtää, että ei oo mitään hiihtokaveria. Ja sit mä jututin muutama pappaa ohi mennessä. Ne melkein säikähti mua, kun ei suomalaiset ole tottunut, että jutellaan tuntemattomien kanssa. Mut sitten kun tarpeeksi väsyy ja on vähän kylmä ja epämukava, haluaisi jo kotiin tältä lenkiltä, niin ei enää ole sosiaalinen olo. Nyt ei enää jaksa. Kellon mielestä mä palaudun 5 tunnissa tästä lenkistä, että mä hiihdin 33 kilometriä, mutta rasitusta ei juuri ollenkaan. Että tää on tätä naisimitta. Kävelen kotiin. Odota, ei. No. Nyt mennään eteenpäin. Eteenpäin. Okei, tää 3. päivä meni vähän pieleen. Ei anneta se häiritä. Mä kerkään puristaa puolen tunnin juoksuun tuohon sauvakävelyn päälle. Ja sit mä voin töiden jälkeen mennä hiihtää sen verran mitä ei, mut en kyllä aio ihan liikaa tätä yöunia uhrata. Jos kysyisit, mikä on mun bravuurilenkki pitkien lenkkien lisäksi, niin ehdottomasti se on kiireessä juostut noin puolen tunnin lenkit. Kun
mä oon jumittunut tekee jotain, mikä piti olla nopea homma. Siis mä oon pudottanut painoa 15-18 jotain kiloa aikuisiellä. Ja silloin mä huomasin itsessäni sen, että niinku ihminen on jotenkin tosi järjetön, mitä tulee niinku elämän muutoksiin. Että tosi usein annetaan se huonon päivän tai huonon viikon jotenkin mennä liikaa tunteisiin. Ja sit ollaan, että no ihan sama, mä yritin. Ei, et sä oikeesti yrittänyt, jos sä yhden huonon viikon tai päivän jälkeen lopetat. Se on vähän sama kuin, ja just tuli skilsa. Se on ihan sama kuin jos tekis niin, että jos sä kaadat vettä vahingossa lasista sun päälle, niin sen sijaan, että se pienen loiskauksen jälkeen oot silleen, oho, siivoo jäljet, niin mitä ihminen tekee, niin tosi usein se kaataa sen loppulasikin päälle. On silleen niinku ihan sama, antaa mennä. Ei niin. Niin ei pidä tehdä. Mä en tiedä, miten mä tän nyt sanoisin, mutta kello on 8 illalla. Mä tulin töistä ja mä päätin, että mä hiihdän koko loppuillan. Jos mä juoksen auton alle, niin mua ei tarvii hiihtää. En jäänyt. All good. Ihan sama, että mä hiihän vaikka sinne aamu 1 asti. Voi olla, että sit kun se on hiihetty, ei fiilikset on silleen, että no, mikä tässä nyt edes oli vaikeeta. Mutta tää oli ehkä tämmönen oppitunti, että ei sillä oikeasti mitään väliä, mitä rankkoja ja vaikeita juttuja sä oot jo tehnyt. Mieli silti on sellainen keljukaveri, että se ovesta pihalle meneminen, se on aina se vaikea juttu. Ja toinen, monikaan asia ei mene suunnitelman mukaan. Ihan superharva asia. Ja toisaalta se olisi ihan hirmuisen tylsää, jos kaikki menee just niin kuin suunnittelit. Jos kaikki menisi aina ihan täydellisesti. Ja tarinat jäis aika lyhyiksi. Se olen minä. Mulla on otsalamppu mukana. Et mä tiedän, että täällä valot sammuu noin kello 23. Niin siihen on semmonen vajaa 3 tuntia aikaa. Ennen sitten mä kerkeen hiihtää jo ihan hyvällenkin. Sitten loput pimees. Mä oon jo saavuttanut kylähullun ei tässä enää mitään hävettävää. Mä olen hiihtänyt nyt semmoset 4,2 kilometriä ja mun minimitavoitteeseen on 38 kilsaa jäljellä. On vain minä ja latu. Liukas suksi. Se helpottaa tätä haastetta huomattavasti. Kolmas päivä, että mä hiihän 50 kilometriä päivässä. Mä luulin jo, että tää haaste on ohi. Mut sit mä töiden jälkeen oli, että en mä voi jättää tätä tähän. Se ärsyttää enemmän kuin se, että mä kärsin täällä ladulla vaikka sinne aamu 1 asti.
Kilometrejä nyt 18,4. On vähän juomista tässä välissä. Vielä semmoinen 35-36 minuuttia valot on päällä. Sitten menee pimmeä hommiksi. Kilometriä taittu 25,57. Valot lähti ladulta. Sitten on onneksi otsalamppu. Ei se sen valossa jatkaa. Se on minimitavoitteeseen, ei ole enää kovin pitkä aika tai matka. Mulla on ollut kusihätä tässä jo varmaan toista tuntia, mutta en mä malttanut pysähtyä aiemmin. Mut sit mä löysin tän. Mut joo, viimeinen kierros. Viimeinen kierros, sit mä pääsen nukkumaan ehkä tän päivän puolella. Kyllä mä joskus... Samaan aikaan tää on kyllä ihan supersiistiä. Melkein keskellä yötä olla hiihtämässä. Sitä on tosi siistiä. Mut sit mua kyllä väsyttää ja lihaksissa tuntuu. Eikä oikein huvittais. Mut sit samaan aikaan mä voin kyllä melkein kaikkina muina iltoina olla katsomassa jotain leffaa ja syödä vähän karkkia illalla. Mut monenko iltana mä oon hiihtämässä puolen yön aikaa. Vähän harvemmin. Joo, semmoista. Viimeinen kierros. Kiitos Vessa, palvelit erittäin hyvin. Ja kello on 23:46. 10 astetta pakkasta. Toi ääni, mikä äsken kuulitte, se oli kettu. Se oli illan 3. kettu. Se olisi homma purkissa. 50 killossa hiihetty. Menihän tuo ei seuraavan päivän puolelle. Kello on 1:30. Kello on 1:30 yöllä. Pitkä päivä. Mutta selvitty. Ei ole hirveästi kyllä mitään ajatuksia päässä. Kaikki ajatukset on kadotettu ladulle. Ketään missä. Toisaalta minkä takia sitä ei voisi vaikka keskellä yötä käydä hiihtämässä. Kuka se on päättänyt, että se olisi jotakin väärin? Joku varmaan luulee, että mä oon jotain sieniä vetänyt ja lähtenyt aineissa hiihtelemään. Mut hitto en, mä vaan oon tämmönen. Pakko lisätä, että olipa hieno ilta.
kuitenkin semmonen jonkin sortin sisuuntuminen, että eihän tää peli nyt tälleen vetele, että en mä nyt 3. päivänä voi jättää jotain poikki. Se on jotenkin hieno tunne, että pääsee yli semmosesta omasta hölmöydestään. Mulla olisi tänään niinku muutama ihan tärkeä palaveri. Ja mä oon aika puhki. Niin, nyt on perjantai-aamu. Että maanantai oli lepopäivä. Että mä oon tiistaina hiihin 50, keskiviikkona 50 ja eilen 50. Plus mä juoksin sen 5 kilsaa ja kävin sauvakävelemään siellä hangessa. Tänään taas 50. Tarkoitus hiihtää ehkä 2 osassa. Se olisi helpompi. Ja huomennakin tarkoitus olisi hiihtää 50, samoin sunnuntaina. Mikä tekee ihmeestä huippu-urheilijan, niin ehkä se ei olekaan se treeni itsessään, vaan se kyky palautua niistä tärkeistä treeneistä ja tehdä niitä tarpeeksi usein, että se kunto kohoaa. Eli tänäänkin olisi luvassa 50 kilometriä hiihtämisen riemua. Fiilikset on katossa. Minä olen kohta lattiassa X-asennossa. Enkä hiihdä enää koskaan. Puoli kilsaa menty. Ollaan jo pimeetä. Mä oon nyt 23 kilsaa hiihdetty. Ja mä huippaa ja mulla on kylmä ja nälkä. Nyt ei oo kyllä kivaa. Vähän pohdin, käynkö välissä kotona syömässä ja jatkan sitten sinne lähiladulla vaikka loput. Siihen ei tarvitse kävellä, kun vähän lyhyempi matka. Semmonen 30 kilsaa nyt tuli hiihdettyä lentokentän latua. Mä käyn tässä välissä syömässä ja tossa välillä oli vähän tasapainon kanssa ongelmia, kun verensokeri varmaan menisi niin matalalle.
Joten vähän evästä naamariin ja sit mä hiihän noin loput tossa lähiladulla. Ehkä viimeisin asia, mitä mä haluan tehdä nyt on hiihtää. Mulla on vielä 20 kilometriä hiihdettävänä. Mulla oli tulla hiihtäessä tuli niinku kauhea heikotus. Tasapaino vähän rupesi heittelemään, kun mulla meni verensokerit niin matalaksi. Koska ajattelin, että kyllä mä pärjään ilman tämän kellon mukaan. Niin mulla on palautus 0 tuntia. Eli mä olisin täysin palautunut, vaikka mun joka ikiseen lihakseen sattuu. Ihan siis niinku... Mä en nyt taas kysynyt, minkä takia mä edes niinku yritän tehdä tätä. Miksi mä haluan hiihtää 50 päivässä. Sekin on vaan joku numero, minkä mä vaan keksin, koska ei mulla ollut mitään suoranaista dataa, että paljon se Jussi on hiihtänyt, mutta sen paras viikko on ollut 80 päivä. Mutta ehkä mua ei tarvitse olla niin kuin Juha Mieto. En mä ensinnäkään voi olla, koska Juha on mies. Siis niin kuin viimeinen asia, mitä mä haluaisin tehdä, on hiihtää. Mä oon jotenkin ihan kypsä. Mulla on ihan hirveä kylmä. Musta tuntuu, että mun keho ei niinku lämpene. Mä oon sormet ihan jäässä. Siis mä oon ollut täällä sisällä varmaan puoli tuntia, mutta mun sormet on vieläkin ihan tosi kylmät. Mä otin vähän tossa palasta. Niinku vähän parani fiilis. Mutta silti on semmoinen niinku jatkuva kylmä. Jotenkin mä koen, että toi toinen lenkki, mitä mä hiihin tai hiihdän, niin se on semmonen 1,3 kilometriä pitkä kierros, niin mä sen eka 50 lenkin hiihin sitä vaan ympäri ämpäri niin kauan kun niistä tuli 50. Sitten tää toinen lentokentän lenkki, niin tää on kuitenkin 8 kilsaa, mutta saa sitäkin aika monta kierrosta mennä. Joo, mulla oli aika paha olo sen jälkeen, kun mä söin. Ja mä join vettä, ehkä varmaan niin kuin napsun liikaa. Se vesi rupesi oksettaa mua ihan sikapaljon. Niin mä vaan makasin mahallani, että se oksetus häviäisi. Se ei hävinnyt. Sitten kello oli jo tosi paljon. Oli tosi myöhä ilta ja mä olisin, että en mä enää lähde 20 tässä hiihtää. Ja sitten mietin, että jatkaaks mä tänään, että jos mä niinku tänään hiihän sit vähän enemmän kuin se 50. Mutta mulla sattuu selkään ja mä oon siis aivan puhki. Ihan siis kova suoritus, se on 3 päivänä peräkkäin hiihtää 50 ja 4. päivänä vielä 30. Sen lisäksi mä kävin juoksee sen puoli tuntia, sit hangessa kävelee koiran kanssa. Sitten mä oon joka päivä lenkittänyt koiran 2-3 kertaa päivässä. Et mun keskimääräiset askeleet 4 päivää oli jotain 40 000, 35-50 000. Niin sit mun käsi puutuu, kun mä pitelen tätä kameraakin. Mä nuorempana halusin olla kilpahiihtäjä. Jotenkin se oli semmonen... Mä aina ajattelin, että hiihtäjät on tosi siistejä tyyppejä. Urheilu mikä tahansa. Niin ne vaatii kyllä mielettömän määrän panostusta. Ja jonkun verran lahjakkuutta. Ja rahaa. Ja kaikkea semmoista. Sitten mulle on nyt sanottu ihan viime aikoina, ihan viime kuukausina, että sä oot niin vahva yläkropasta ja tosi paljon kestävyyttä, niin miksi et nyt rupea hiihtää kilpaa?
Ja mä oon pallotellut sitä ajatusta. Ja todellisuus kyllä iskee päin kasvoja niinku rautalapiolla löysä. Koska enhän mä mitenkään voi samalla viivalla olla ihmisten kakkeilla 10 000 € edestä suksipareja, voiteluosaamista ja niinku kaikki muut tämmöiset. Et vaikka fyysisesti mä oisin niinku siis pystyisin kilpailemaan heitä vastaan, niin mä häviin kalustossa ihan sika paljon. Niin en mä tiedä, haluanko mä semmoista pahaa mieltä aiheuttaa itselleni. Että kyllä mä oon sitä, että hiihtäminen on siisti laji. Ja laji kuin laji, niin välineet kuuluu siihen asiaan.